No tota, kuusi pinnaa ja tota, tosi kiva taas päästä voiton makuun, niin ei sen kummosempaa, lähdetä jatkaa siitä. Joona! Totta kai, että tota, kaikki tietää, että mitä kentällä pitää tehdä, niin. Ja uskon, että parempaa vielä tulossa. Jaa, ei siihen mitään erityistä. Tota, totta kai sitä aina reenataan ja pitää vaan luottaa siihen, että kun paikka tulee, niin pystyy laittamaan sen sisään. Et ei sen kummosempaa. Joo, no, vaikea sanoa. Tota, 3 pistettä tavoitteena, että ei lähetä noita maaleja nyt tässä laskeskelemaan. Totta kai kova peli. Tepsi on tosi kova, että ne on nyt vahvistunut muutamalla kaverilla. Ja tosi tiukka peli oli viimeksi Turussa, niin samanlaista peliä on, että tosi vahva porukka, niin kiva päästä pelaamaan ja totta kai 3 pistettä lähdetään hakemaan. Yes, kiitos. Kiitos.